Hellore. Jyysi tässä. No, se nyt on aika selkeä, että se on minä. Kuitenkin. Kattelin tää kanavan ensimmäisen videoita. Huomasin, että 15.10.2012 on julkaistu ensimmäinen video. Sen jälkeen heti seuraavana päivänä on tullutkin ensimmäinen Minecraft-video. Ja siitä, niistä kahdesta videosta mä niinku sitten vähän kattelin, että rupeeko porukka katsoa mun videoita ja silleen. Mä sain pari tilaajaa. Mä olin silleen, no mikä, että mä rupean tekemään näitä lisää. Ja... No. Nyt ollaan tässä. Päälle vuosi menty, kohta 1000 tilaajaa. Ei se paljon, mä oon tyytyväinen. Hyvin tyytyväinen on siihen määrään tilaajia. Ja... mä olen... varmasti jatkamassa kyllä tätä hommaa edelleen. Ei hätää, tää ei lopu tähän, että vuosi tuli täältä. Mä kuvittelin, ettei sit vielä vuotta oo. Kun mä tän aloitin. Se oli se ensimmäinen... Ensimmäiset videot oli vähän sitä, että mie en oikein kauheasti puhunut. Ihan ekas videossa en puhunutkaan. Ja se oli tehty itseasiassa periaatteessa kavereiden painostuksella koulusta. Ihan testimielessä. Peli oli kyllä hyvin eeppinen, mutta... siltikin. Ja on ihan... mukavasti tää kaikki... laitteista sun muu kehittynyt tässä. Tietokone on pysynyt samana jo vuoden verran tässä videoita tehdessä. Lähiaikoina pitäisi uutta hankkia. Seuraa minulta liviästä. Tosiaan. Tietokone pitäisi hankkia myös puhelimia. Mm-hmm. Joo. Mä saan melkein. Mut ei se mitään. Joo. Joo. Mä oon ajatellut nyt, että mä rupean varmaan tekemään taas jotain uutta sarjaa nyt, kun vuosi on mennyt. Mutta enää mä osaa sitä tehdä ilman... Siis mä en osaa päättää. Laittakaa kommentteihin, mitä te haluatte nähdä. Ja minä kiitän, enkä vi aikainen enempää. Se on moi.